Morjens, se olisi taas Apassilan asiaa. Death Warrant, joka on tässä keskellä. Mulla on tämmönen kolmen elokuvan paketti, missä on Kyborgi, Death Warrant ja Double Impact. Mutta ihan Death Warrantin takia tämän ostin. Mutta paremmin Suomessa tunnettu nimellä Lupa tappaa. Ei se Bondi. Anyways, no kyseisen leffan hän on ohjannut semmonen mies kuin Deran Sarafian, joka on ohjannut myöskin semmoisen elokuvan kuin Terminal Velocity, jota tähdittää semmoinen herra kuin Charlie Sheen. No, itse elokuvan juoneen nyt sitten. Damme näyttelee semmoista kyttää kuin Burke, eli Burke. Ja hän alussa tappaa semmoisen sadisti sarjamurhaajan Sandmanin, tai ampuu hänet. Ja ei tapa. Niin ampuu hänet. Ja sitä Sandmania näyttelee semmonen herra kuin Patrick Kilpatrick. Ja siinä sitten hypätäkin 16 kuukautta eteenpäin. Ja Harrison-nimisessä vankilassa on tapahtunut outoja murhia, siis semmosia, mitkä on ihan täysin jäänyt selvittämättä. Että niin kuin ruumiilta on alkanut katoon kaikkea esimerkiksi maksaa, verta, sydäntä, tämmöistä, eli niin kuin ruumiin osia poistetaan ruumeista. Joten Van Dammen hahmo se Burke sitten soluttautuu sinne vankilaan ja alkaa selvittämään näitä murhia. Havuksen hän saa semmoset äijät kuin Hawkins ja Priest, jotka ovat semmosia mustia ukkoja, joka tietää vankilan meiningistä kaiken. Elokuva oli paljon parempi, mitä mä muistin. Mä oon aina pitänyt sitä semmosena niin kuin perus kahden tähden elokuvana. Mutta nyt tulee paljon parempi arvosana tälle. Mä pidin näistä tappelukohtauksista, nämä oli oikeasti tosi väkivaltaisia. Tässä käytettiin kaikkia aseita sun muita. Vähän tommosia, muun muassa jakoavainta taidettiin käyttää yhdessä tappelussa. Ja tappelut oli tietenkin verisiä. Ja vankilakundit oli kuumottavia. Mitäs muuta mieltä mä olin? No vähän nyt tulee miikkaan se, että niinku, miten vitussa se on mahdollista, että se on ylipäätänsä niinku näinkin avoimesti tutkinut niitä murhia siellä, eikä kukaan ole kyseenalaistanut, että ei vittu, onks toi vitu jatka kyttä. Joo, hei, tässä on varmaan niinku, mun mielestä varmaan parhaimmat niinku, melkein parhaimmat semmoista, niin kuin, missä ihmisiä poltetaan elävältä. Niin tässä on tosi hienosti ne tehty, kun ne ihmiset menee tulessa ja yömässä. Se on todella hienosti tehty kohta. Tai kohtauksia, niitä on parinkin tässä. Ja tähtiä mä tälle lyön 3,5 tähteä. Mun mielestä helvetin hyvin. 1991 valmistunut Sheldon Lettichin ohjaama Double Impact, joka tunnetaan Suomessa paremmin nimeltä Kaksoisisku taisi olla, joo. Van Damme näyttelee kaksoisia tässä nimeltään Alex ja Chad. Ja tää elokuva alkaa semmoisella kohtauksella, missä Alexin ja Chadin vanhemmat murhataan. Ja kesken sen tulitaistelun heidät erotetaan toisistaan. Alex päätyy Hongkongiin ja Chad päätyy Los Angelesiin. Heidän vanhempien henkivartija, kun ottaa sen Chadin mukanaan, niin vie hänet sitten suoraan tonne Los Angelesiin. No, seuraavaksi sitten ollaankin jo NS nykyajassa, missä sitten pojat on kasvaneet aikuisiksi. Ja se henkivartija sitten päättää, että ottaa Chadin mukaan, että nyt lähdetään käymään vähän Hongkongissa, että mennään vähän tapaamaan Alexia. Ja sitten kun se porukka saadaan kasaan, ja silloin alkaa ihan puhdasverinen kosto. Ja enpä mä juonta sen kummemmin enää ala selittämään, koska siinä se taisi vähän niin kuin ollakin. Onhan sitten tässä kaikkea sivuosia, esimerkiksi Alexin tyttöystävä sattuu olemaan tässä mukana kanssa siinä porukassa, niin se välillä sekoilee, että se ei ole ihan varma kumpi on kumpi, kun nämä jätkät näyttää ihan samanlaisilta. No,
niistä saadaan vähän hupijuttuja. Mutta elokuvassa on edelleen, elokuvassa on todella hienot toimintakohtaukset, ja niitä on sitten, että se kyllä täytyy sanoa, että ne on tosi hienosti tehty, ja tässä on oikeasti ollut budjetti aika hyvin kohillaan. Tässähän on muun muassa Bolo Yang, näyttelee pahista, eli se on vähän semmoinen, että se hoitaa niinku likaisen työn siellä niinku pahisten piirissä, näiden pukuherrojen puolelta. Niin missä Bolo Yang on muun muassa näytellyt, niin hän oli muun muassa Bloodsportissa se itse boss fight. Ja mies on iso, isot rintalihakset, isot hartiat. Todella pelottava ilmestys, etenkin tässä elokuvassa, kun sillä on vielä puoli naamaa arvillaan. Niin se on todella uhkaava äijä tässä. Melkein jo Bolo Yangin takia kannattaa se katsoa. Kyseessä on kuitenkin aikamoinen toimintalegenda, etenkin Aasiassa. Ja No, sitten itse siihen, että mitä tänä päivänä. Voi Jessus, mä tykkään tästä edelleen todella paljon. Tää on aina ollut mun yksi lempi Van Dammeista. Ja mä oon aina pitänyt tätä niinku todella isossa arvossa. Ja miten Damme näytteli? Damme näytteli tosi hyvin. Siellä oli näitä kohtauksia, missä tappelee keskenään nämä veljekset. Ja ne oli oikeasti tosi hienosti tehtyjä. Mitä muuta pitäisi mainita? Jos saatte joskus käsiin Suomi VHS, niin mä en oikeasti tiedä, mikä muu leffa olisi noin törkeästi leikattu kuin se. Siis sehän on ihan silleen, että vittu, se on ihan joka kohtaus on leikattu Suomi VHS. Älkää välttäkö sitä versiota. Kattokaa se versio, koska mä nauroin ihan vedet silmissä, kun mä sen aikanaan näin. Että miten vittu on noin tökerösti leikattu. Ja nyt sitten tähtiä mä annan tälle 4 ja helpot 4. Olisin voinut antaa jopa enemmänkin, mutta kun näitä leffoja nyt niin saatanasti katsottavana tässä vielä, että ei viittisi jakella niin hyviä arvosanoja ihan tosta vaan. Jatketaan seuraavaa leffaa tulille. No se on totta kai semmonen elokuva kuin Universal Soldier, paremmin Suomessa tunnettu Täydellinen sotilas. Tästä tää löytyy tää Nordic Blu-ray. Tää on valmistunut 1992. Kyseisen teoksen on ohjannut semmonen herra kuin Ronald Emmerich. No, tänä päivänä se on varmasti erittäin tunnettu ohjaaja, että muun muassa semmoisen elokuvan ohjannut kuin Independence Day. Elokuva alkaa semmoisella kohtauksella, ollaan ilmeisesti Vietnamissa. Ja siellä on semmonen Scott-niminen sotilas sekoo, jota esittää Dolph Lundgren. Ja Luke, jota esittää Van Damme, menee kirjaimellisesti takomaan järkeä päähän, koska Scott on menettänyt ihan totaalisesti meinaan sellaisen. Eli järjen. Hän on alkanut leikkeleen ruumiilta korvia irti ja laittaa ne tänne kaulaan roikkumaan, ja kaveri on ihan täysin päästänsä seonnut. Ja Lukku saapuu sinne, niin ne tappaa toisensa, ja sitten me pompataankin vuosia eteenpäin. On olemassa semmonen erikoinen sotilasporukka, joka ratkoo semmosia suhteellisen vaikeita tilanteita, vaikka esimerkiksi panttivankidraamoja. Ja sitten se sotilasporukka on semmoista eräänlaista, onko ne jotain eräänlaisia kyborgeja, puoliksi koneita, puoliksi ihmisiä. No eipä siinä sitten kauaa mene, niin se ihmisen mieli alkaa sitten ottamaan vallan koneesta. Eli Lukista alkaa tulemaan semmoinen puolusteleva ja ihmisten puolella oleva tyyppi, kun taas Scott alkaa entisen tapaan sekoamaan ja teurastaan porukkaan. No, Lukehan karkaa sieltä semmoisen toimittajan kanssa, joka on turhan utelias, tulee tosi lähelle sitä projektia, mitä siellä on meneillään. He karkaa yhdessä siitä, ja sitten Scott ottaa vallan sieltä siellä sotilasporukassa.
tappaa niin sanotusti normit ihmiset ja lähtee sen lukin perään sitten. Ja se muuttuu eräänlaiseksi road movieksi, mutta ei haittaa pätkääkään. Elokuvan juoni oli periaatteessa siinä. No, puhutaan sitten itse elokuvasta. Millainen Damme oli? Damme oli ihan ok, mutta se elokuvan tähtihän on tässä elokuvassa sitten todellakin Dolph Lundgren. Se varastaa tämän elokuvan ihan täysin itselleensä. Mä voin vaan kuvitella, miten Roland Emmerich on vaan mennyt sanomaan sille, että hei Dolphi, että tää on semmonen rooli, että anna mennä. Sä saat kuule tehdä ihan mitä sä haluat ja ota ilo irti tästä roolista ja Dolphista paistaa se läpi, että hän nauttii, hän on saanut huomiota tästä ja hän on ihan oikeasti aivan loistava pahis tässä elokuvassa. Mitä muuta tulee mieleen? No, lavastukset oli tässä elokuvassa tosi hienot. Tässä on oikeasti todella iso budjetti ollut. Mä väitän, että tää on lähemmäksi 100 miltsiä ollut, jos jopa ylikin. Ja mä muistan tämän ajan, kun tää leffa silloin aikanaan tuli, niin tätä mainostettiin ihan joka paikassa. Ja tää taisi varmasti olla sen vuoden yksi menestyksekkäimpiä elokuvia. No, mitäs muuta tuli mieleen? No, mä tykkäsin muun muassa siitä, että ne autot oli, tai se rekka, missä ne sotilat kuljetettiin, se rekka oli ihan vitun siististi tehty. En oo kyllä semmoista rekkaa niin kuin liikenteessä nähnyt, joten tää on varmasti tehty tätä elokuvaa varten. Ja se oli ihan sikasiisti. Tässä leffassa oli paljon räjähdyksiä. Elokuvassa on yksi vähän semmoinen turha kohtaus, mutta ei se haittaa, se on ihan semmoinen hauska kohtaus. Siinä on semmoinen kohtaus, missä Van Damme syö ihan helvetisti safkaa ja saa aikaiseksi semmoisen kunnon ruokalatappelun tai baaritappelun siellä. Ja se oli vähän semmoinen, että ilman sitä kohtaustakin tuo elokuva olisi ollut ihan helvetin hyvä. Mä en oikeastaan keksi, että oliko tässä leffassa sille varsinaisesti mitään turhaa. Tää on oikeasti semmoista aika tykitystä. Aina kun Dolphi tulee kuviin, niin sieltä alkaa lentelemaan, en tiedäksä, vaikka ja mitä one-linereita. Ja se jatka, kuten mä jo mainitsin tässä aikaisemmin, ottaa kyllä ilon irti tästä leffasta. Väkivalta, graafista, hienoa. Tämähän oli aikanaan K-18 silloin, kun se ilmestyi Suomessa elokuvissa. Ja silloin kun se muistaakseni ilmestyi videolle, niin sitä oli leikattu aika paljonkin. Tää on mun mielestä Van Damme niin kuin kärkileffoja ollut aina. Tässä näkee, että tässä on oikeasti budjetti tosi iso ja Van Dammesta on tulossa todellinen niin kuin supertähti. Mutta tää oli Van Damme-elokuva, mutta mulle tää on enemmän Dolphi-elokuva. Ja annetaan nyt tähtiä tälle, niin mä lyön tälle tähtiä 4,5. Ei yhtään vähempää. Tää on oikeasti ihan vitun hyvä leffa. Mä tykkään tästä. Käykää katsomassa. Kattokaa tää leffa uudestaan. Tai jos ette ole nähnyt, niin kattokaa tää leffa. Aivan mieletön leffa. Ei mulla tässä mitään muuta. Mitä sä teet? Sä menet taas YouTubeen. Otat sieltä Videospace-kanavan, tilat sen. Tai sitten Facebookiin Videospace-kanava ja peukotat siitä. Me nähdään hyvin pian. Morjens!